Luovuutta. Kyllä. Niin. Kyllä. Kuusimman Teron seurassa on nyt siis nuori mies, jonka intohimona on kellot ja nimenomaan kirkon kellot. Tero, joko siellä ollaan soittopelien äärellä? Tämä on laite, millä saa koko Tikkurilan soimaan. Eli tällä soitetaan kirkon kelloja. Supa, kerro vähän tästä soittimena. Minkälaista tämä on soittaa? No tää on aika pitkälti vähän niinku urkujen soittamista, mutta tätä soitetaan niinku kämmen syrjällä ja se vaatii hieman enemmän semmoista liikettä ja semmoista tähtäämistä, että se onnistuu. Anna hei pieni näyte. Erittäin hyvä. Siis tolla lailla se menee. Miten sä oikein harjoittelet? Vai onko se näin, että jos sä haluat harjoitella 10 tuntia päivässä, niin sit Tikkurilassa soi 10 tuntia? Onneksi tätä varten on harjoitussoittopöytä, millä harjoitellaan. Minkälaisia biisejä sä oot tässä treenailu yleensä? Soittelet sä ihan kaikenlaista vai onko se enemmän nimenomaan sitten tämmöstä niin kuin kirkollista teemamusaa? Oikeastaan ihan kaikkea. Paranoidista joulunkelloja. Kyllä. Minkälainen on maailmalla kirkonkellon soittajien yhteisö? Tämä on kuitenkin varmaan aika rajattu ammattikunta. Se on yllättävän suuri. Suomessa ei, mutta ulkomailla se on yllättävän suuri. Sulla on paljon ulkomailla kavereita. Kyllä. Minkälaista se teidän niin kuin yhteistyö on? Sä oot tänne suunnitellut nämä soittimet täällä näin, niin tässä on hollantilaiset ollut myöskin vahvasti tekemissä, niin kuinka kansainvälistä on tämä toiminta? Kyllä, ihan Suomi, Italia, Kreikka ja Saksa. Kaikki me ollaan samaa pataa. Hei, mitä me kuullaan nyt? No, kuullaan nyt tämmönen vaikka joulukimara. Eikö se kuulostaisi kivalta? Se kuulostaa erittäin hyvältä. Ole hyvä. Vautsi, upeat kellot siellä. Sä oot Peete Taikuri, mutta sä oot myös mentalisti. Hmm. Ja mitä itse asiassa mentalisti tarkoittaa? Mitä se mentalismi on? No se on yksi taikuuden genre.